Okei. Noin, kun Ara on tehnyt semmoisen, tiedätte, Arttu, niin se tekee niitä kartsoja. Älkää ihmetelkö. Tässä on toi. Niin. Sehän tekee niitä kartsoja, niin nyt lähtee mä. Moro, täällä Tillusky. Nyt lähtee yhä kartsoa. Nyt lähtee. Okei, nyt lähtee. Veto. Niin, mä tein. Muistiaikana. Mä alkoin naurattaa, etkä sä vielä lattialla sitä. Siinä on Ara kakkonen. No niin, siinä on Ara kakkonen. Mä näin sen sun videon mun tää on mun paras kartsa. Mä sun myyt.